Malta, ollut ja Skoritson seurakunnasta. Onko täällä Skoritsalla? Täällä on kuuntelista. Yksi aina. No, se siitä. Kyllä tässä on aika paljon puhuttu inkerisuomalaisista sekä inkeriläisyydestä, mennestä ja tulevaisuudesta. Olisi kyllä mullakin jotain sanottavaa, mutta Viola tässä ehdotti mulla vähän toisen aiheen, mistä samoin oli tähän mainittu. No, jos mä aloitan siitä, että mulla riittäisi kyllä moneksi tunneksi, mutta no, yritän tiivistää. Mä tiedän, että useimmat, että jatkosotan aikana Suomen armeijan riveissä oli niin sanottuja heimosotureita. Niitä oli Virosta, VR 200, niitä oli Inkerin suomalaisia, erillispataljoona 6, ja sitten oli Inkerin suomalaisista Vienan, Tverin, Almuksen, Karjalasta ja Petroleisiä oli heimopataljoona 3. Yhteensä heitä oli yli 2000. Ihan aikaan nuoria poikia, joku vanhempikin. He liittyivät ensin ne, jotka olivat kalvattu puna-armeijaa, joutuivat vankeiksi. Ja sitten heitä saman aikana, kun meitä siviilikansaa tuotiin Suomeen siellä, Suomen valtio rupesi vaatimaan, että kaikki Suomen sukuiset vankit Saksan sotaleiriin siirrettäisiin Suomeen vankileiriin. Ja suurin osa oli tuonne lähelle Pietsmäen väkeä voitiin Naarajärvi vankeihin. Sitten Annarin johtakunta ehdotti, että pojat... Ei kuule! Ja Mannerheim ja Suomen valtio ehdotti, että jospa perustettaisiin tämmöinen heimopataljoona. Siinä valittiin kyllä kun sanoin, Inkerin suomalaisia, karjalaisia ja Suomen sukuisia. Ja sitten kun sen koulutettiin ja olivat Kannaksella rintamalla. Sitten toinen ryhmä, Saksa, kun valloitti miehitti Inkerinmaan, Saksa tarvitsi työvoimaa. Saksa värväsi kaikki, kuka pystyi jotain tekemään. Varmasti monet sen historian tietävät, että kaikki johonkin työtehtäviin. Ja monia naisia ja nuoria vietiin Saksaa maataloustöihinkin. Ja sitten kerättiin nuoria poikia ja miehiä, jotka eivät joutuneet puna-armeijan ja Saksan armeijan palvelukseen. Heistä perustettiin Ostpataljoona 664. Ja heitä lähetettiin tuonne Novgorodin alueelle. Siellä on Batetskin rautatieliittymä, missä oli kovat taistelut. Ennen kaikkea Venäjän partisaanien kesken. Ne heitä lähetettiin sinne vartioimaan rautateitä ja siltoja. Ja saman aikana sitten nekin pojat siirrettiin Viron kautta Suomeen. Ja heistä perustettiin erillispataljoona 6. Mä sanoin, niitä oli yli 2000. Mulla on kyllä kaikki nimet ja valokuvia ja tietoja. No, pojilla oli luvattu, että missä vaiheessa heitä ei palauteta.
Mutta kävi toisin. Valvontakomissio, kun tuli Suomeen, sehän rupesi vaatimaan kaikki siviilit valheella ja petoksella. Ja samoin näitä heimopataljoonalaisia sekä vankeja, niin siinä kyllä R.P. Kuudonen pojat päästettiin siviiliin, kun kaikilla, melkein kaikilla oli omaisia, vanhempia, sisaruksia ympäri Suomea. Ilman muuta menivät sinne ja kun rupesi vähän tilanne kummentumaan, niin monet kyllä pakenivat Ruotsiin ja Amerikkaan ja Kanadaan ja Australiaan mihin vaan. Ikävä kyllä olen monta kertomusta ihmistä kertonut, miten he joutuivat ja mihin. No, se on pitkä historia. Sitten tämä R.P. Kuudonen, ei heimopataljoona kolmannen, niitä ei päästetty vielä siviiliin. Heitä siirrettiin Pohjois-Suomeen, Ylitorveen. Oli vähän niin kuin, miten mä sanoisin, salaa ilmoitettu, että pojat lähetetään karkoittamaan saksalaisia Lapin sotaa. Mutta annettiin tietää, että tuossa on Rajajoki lähellä. Monet käyttivät sitäkin, mutta sitten kun valvontakomissio ymmärsi, että tässä on jotain hämärää, rupesi vaatimaan, että heitä Ylitorniosta Kromolle tuotiin Raaheen. Ja Raaheessa oli härkävaunut, missä yhden härkävaunun seinässä oli